Käydään seuraavaksi läpi vähän Nokian tulosnäkymiä ja osakkeen arvostusta ja muutenkin sitä tulevaisuuden kuvaa, mitä me nyt sitten yhtiöstä ajatellaan. Eli Q3-tuloshan meni pääriveltään aika niin kuin odotetunlaisesti, että tulos oli ihan niin kuin linjassa odotuksiin, mutta että pitää katsoa vähän niitä segmenttejä sieltä sitten, että mitä sieltä jäi sijoittajille käteen, kun niitä tulosriviä tulkitsin. Ensin jos katsoo sitä verkkoinfrastruktuurin liiketoimintaa, joka tekee ihan hyvää tulosta, niin ja tulevaisuudessa on varmaan se Nokia keskeisin liiketoiminta-alue, niin siellähän meillä on takana, jos katsotaan vähän taaksepäin, niin siellä on erittäin vahvoja kasvuvuosia tai kasvukvartaaleja. Ja sen jälkeen nyt sitten liikevaihto on laskenut noin 5 kvartaalia peräkkäin. No nyt ensimmäistä kertaa sitten niin nähtiin lievä liikevaihdon kasvu, eli 6%. Eli kyllä tässä niin kuin mun mielestä näkyy se, että siellä on niin kuin takana oli näitä poikkeuksellisen vahvoja kasvuvuosia, ja nyt tämä 5 kvartaalin lasku on niin kuin vähän tasapainottanut sitä markkinaa. Eli nyt me ollaan oikeastaan taas sillä base-levelillä, missä meidän pitäisikin olla. Ja tähän lähdetään taas sitä uutta kasvua nyt sitten rakentamaan. Et siinä mielessä tämä Q3 noin prosentin kasvu oli niin kuin ihan tervetullut uutinen. Mutta tietenkin Nokian ohjaus edellyttää, että Q4 sitten kasvu kiihtyy selvästi, ja kyllähän meilläkin odotuksessa on, että ensi vuosi tulee olemaan tälle liiketoimintaalueelle ihan hyvä, ja myös tulevina vuosina se tulee kasvamaan, ei mitään mullistavaa kasvua, mutta kuitenkin niin kuin kasvusegmentistä on kyse. Kannattavuushan siellä parani sitten vertailukaudesta ihan odotetunlaisesti. Siinä siis näkymä ihan niin kuin kohtalaisen hyvä, kun tämä suvantovaihe aikuttaa nyt jääneen taakse. No sitten matkapuolin verkoissa, niin siellähän liikevaihto tulee edelleenkin alas vähän kovempaa tahtia, mitä me ajateltiin ja mitä markkina ajatteli. Tulos oli kuitenkin niin kuin olosuhteisiin nähden ihan niin kuin ok, mutta tietenkin siellä tuloksessa nyt oli tiettyä tämmöistä kertaluonteista tyyppistä hyvää, eli Intiasta siellä varauksen purku tehtiin Intiassa yhteen saatavaan, josta tuli ihan merkittävä toinen kertaluontoistyyppinen tuotto tuohon raporttiin tai Q3:lle, ja se tätä matkapuhelinverkkojen tulosta paransi. Kustannussäästöjä yhtiö on tehnyt, mutta toimintakulut kuitenkin oli aika vakaat, koska tulospalkkioita todennäköisesti maksetaan tänä vuonna tai tästä vuodesta enemmän kuin viime vuodesta, niin siellä niin tulospalkkiovaraukset sitten jonkun verran nousi verrattuna edelliseen vuoteen, joka tasoitti sitä kustannusten muuten hyvää kehitystä. Mutta tuosta pitää nostaa esille myös tämä kertaluontoistyyppinen tuotto, niin jos otetaan koko Nokia-tasolla, kun näitä tulee joka segmenttiin, joka kvartaaliin tulee niin kuin ylimääräisiä kuluja ja ylimääräisiä tuottoja, niin kokonaisuutena Nokiassa näitä oli nyt vähemmän näitä liiketoiminnan muita tuottoja kuin niitä oli niin kuin vertailukautena, eli sillänsä siis koko Nokian tasolla nämä kyllä niin eliminoi toisensa ihan hyvin pois, mutta matkapuhelin verkossa vähän parempi nyt tulos kuin näiden tuottojen seurauksena. No sitten pilvi- ja verkkopalveluissahan on Nokia teki ihan hyvän neljänneksen, ja tämä on pienempi liiketoiminta-alue, mutta sieltä nähtiin ihan hyvä tulosparannus siellä, ja sitten teknologiasegmentissä nyt ei ihmeitä tapahtunut, siellä parempi kanta tai sopimuskanta nyt sitten tuottaa parempaa tulosta, ja se meni aika lailla odotusten mukaisesti. No, eli kokonaisuutensa ihan hyvä tai odotusten mukainen suoritus Nokialta. Ohjaus säilyy ennallaan isossa kuvassa, jos katsotaan tätä niin EBIT-ohjausta, mitä Nokia on pitänyt tuossa koko vuoden 2,3-2,9 miljardia, mutta nythän Nokia tai on koko ajan täsmentänyt, että nyt täsmäsi, että mennään siihen alempaan puolikkaan se osutaan, ja siellähän se markkinakin oli, tai konsensusennusteet ennen sitä, tai vähän sen keskipisteen alapuolella, mutta et varmaan nyt vielä noita ennusteita jonkun verran ruuvataan alaspäin, koska liikevaihtoennustettahan, tai Nokiahan antaa tämmöisen suhteellisen liikevaihdon kehityksen näissä kaikissa segmenteissä, niin sehän tuli Q2 jo alas, ja nyt se tulee Q3 tuli vielä uudestaan alas, eli kyllähän niin kuin markkinakehitys on kuitenkin tänä vuonna ollut heikompaa, mitä Nokia on ennakoinut, eli liikevaihtohan ei ole, tai liikevaihdon kasvuohjelmasta on joutunut tuottamaan alaspäin, niin totta kai sekin niin kuin vaikuttaa tähän operating profittiin laskevasti, mutta edelleenkin pysytään siinä
siinä rangeissa, mitä Nokia on meille niin kommunikoinut. Mutta totta kai se pitää osua myös niin tuo Q4 sitten hyvin lankulle, eli sieltä pitää tulla todella vahva neljännes, ja totta kai Nokian tilauskirja on hyvä, tai näihin kommentoi, ja tietenkin nyt pitää saada se tilauskirja sitten toimitettua siten, että me nähdään tässä vuoden viimeisellä neljänneksellä niin sitä liikevaihdon kasvua, ja sitten myös se tulos tulee olemaan sitten hyvä viimeisellä neljänneksellä, näin totta kai uskomme. Mutta totta kai hyvä vartti pitää tehdä, että tuo kaidans menee umpeen. No sitten jos katsoo niin osakkeen arvostusta, niin siinähän on nähty niin Nokiassa tämä vuosi on ollut todella mielenkiintoinen siinä mielessä, että meillä on ollut sekä Q1 että Q2 tulokset on ollut niin vähän pehmeitä, ennusteet on laskettu niiden jälkeen, ja nyt Q3, niin no meidän ennusteet tuli 2% alas, ja mä uskon, että konsensusennusteetkin tulee jonkun verran alaspäin. Nyt ei vielä tiedä, mihin ne tulee nyt tässä asettumaan, mutta osake on kuitenkin rallatellut sieltä 3 eurosta sitten 4 euroon, ja nyt kun tätä videota tehdään, niin on vielä niin ihan tukevasti päälle 4 euron tason, eli yhtälöstä tietenkin seuraa se, että arvostus on mennyt tavattoman nopeasti ylöspäin, ja kyllä meidän arvio on ollut että tätä 3 euron tuntumassa, kun osake oli silloin reilu vuosi sitten, niin tämän vuoden alussa, niin se oli poikkeuksellinen matala taso ja turhan alhainen taso totta kai Nokian tasoisille yrityksille, että vähänkin kun laskee arvoa ulos näistä liiketoimintayksiköistä, niin pitäisi päästä korkeampaan arvostukseen. No nyt 4 eurossa, niin arvostus on korjannut jo selvästi niin kuin ylöspäin, mutta et eihän toi osake edelleenkään mitenkään kallis ole. Itse ajattelin niin, että markkina ei kovin paljon vielä innostu tuosta tulevaisuudesta, kun nyt ollaan päästy jotain, tai sanotaan tästä vuodesta 2025, koska meillä on epävarmuutta vielä Q4, ja oltaisiin vähän niin kuin varpaillaan vielä, ja tämä arvostustaso, missä nyt ollaan, niin se riittäisi, ja koska siinä on sitten periaatteessa, vaikka tulisi niin kuin pieni pettymyskin tuosta Q4, niin se ei sinänsä sitä arvostuskuvaa paljon niin kuin särötä, koska se on aika matalalla, mutta näköjään konsensus tai noin markkinat tuntuu olemaan sitten ainakin minua optimistisempi sitten, että miten tämä tulevaisuus tulee kehittymään. Ja kuten edellisessä videossa alettiin jo nostaa esille, että tämä verkkoinfrastruktuuri on se iso tekijä, eli jos me ensi vuonna saadaan nyt sitten tämä Infinera-diili valmiiksi, ja se alkaa menemään niin, että me se ajatellaan, että tulee nämä synergiat alkaa toteutumaan ja liiketoiminta muutenkin kasvaa. Ja Nokiahan on maalannut täällä liiketoimintayksilöllä kyllä sen 14-18% marginaalin, sitten, joka totta kai perustuu tiettyihin suunnitelmiin, mikä heillä sitten on tälle bisnekselle ja tiettyyn markkinakysyntään. Ja jos yhtiö tämmöisiin tavoitteisiin pääsee, niin kyllähän niin kuin tuolle liiketoimintalle voi niin kuin helposti leipoa niin kuin korkeamman arvon, mitä se tällä hetkellä on, ainakin meidän ajatuksissa. Eli jos se nyt meidän saamusten partissa, ne, jotka meidän raportteja lukee, niin se on arvostettu noin 8 kertaa tulos tai EBIT, niin kyllähän pystyy helposti semmoinen 10 kertaa tulosta tai jopa korkeamman arvostuskertoimen tälle liiketoiminta-alueelle perustelemaan. Ja jos tämä menee maaliin, tämä Infinera-kauppa ja muuten tämä markkina meidän ajatusten mukaisesti, niin osake helposti pyörii sitten siellä 4,5-5 euron tuntumassa näiden laskelmien perusteella, mitä me ollaan näihin raportteihin piirretty, ja mehän elokuussa julkaistiin tämmöisen vähän laajempi raportti Nokiassa, jossa tätä Infinera-kauppaa käytiin läpi, niin sieltä löytyy nämä skenaariolaskelmat, mitä me silloin pyöriteltiin, eli tämmöinen on niin kuin ihan yksi varten otettava skenaario, mutta se vasta realisoituu sitten vuonna 2027, kun Nokia pyrkii nämä kaikki synergiatavoitteensa sitten saavuttamaan. Eli aikajänne on pitkä, tässä on vielä tämä Q4 edessä, mutta markkina tuntuu nyt ottavan kyllä Nokiassa ihan niin kuin, hyvää etunojaa ja vaikka niin kuin tuloskehitys ei vielä ole kauhean vahvaa, niin osakkeen kyllä arvostuskertomat näyttää edelleenkin niin kuin sitten nousevan. Katsotaan nyt sitten, mitä loppuvuosi tuo tullessaan. Me ollaan vähän niin kuin nyt tarkkailumoodissa tällä hetkellä, että katsotaan, miltä se Q4-tulos näyttää. Ja sinänsä tuohon ensi vuoden tulokseen ei pitäisi liittyä isoa
epävarmuutta, että sehän tulee jonkun verran laskemaan, koska tänä vuonna tuloksessa on ollut niin paljon näitä kertaluontoistyyppisiä tuottoja, niin oikein tulee se vähän päälle 2 miljardin euron tuloksen tai liiketuloksen ensi vuonna meidän arvioissa tekemään. Et osakkeen arvostus ei edelleenkään ole mitenkään vaativa, mutta jos katsoo historiaa, niin se on kyllä noussut selvästi, mutta katsotaan nyt sitten, miten tuo Q4 tuo tullessaan ja palataan sitten viimeistä meidän tulos, Q4-tulosennakossa, niin taas tarkemmin suosituksiin ja tavoitehintoihin. Tässä Nokiasta tarinaa.